jos on vaan ihan vähän ihmiskakkaa, niin ei haittaa. Ihmiskakka pikkasen pöksyssä on ihan ok. Kato, se voi myös olla sen sisäpuolellakin tai ulkopuolella. Meillä on Alhankaan sisäpuolella ja sulla on siinä ulkopuolella. Ei, pidä mut ulkoon tästä. Mä en tiedä, mistä puhut. No niin. Mä en käytä alushousuja. Sulla on sekä vitsi. Sisä- että ulkopuolella. Niin, siis, sulla on myös pieni lapsi. Niin on. Joka paikassa on kakka. Joo. Hoho, voidaanko tehdä? Voidaanko jo aloittaa tää, koska ei tästä tule mitään. Kokin kantabaari. Täällä ollaan ja meillä on 2 ihastuttavaa ihmistä täällä meidän penkeillä. Tuija Pehkonen, toimittaja, tervetuloa. Kiitos paljon. Sekä tubettaja Alha Obaid Alha. Sut tunnetaan sillä nimellä. Mitä? Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Onko tää sulle aamu? Kinda. Mä haluan myöntää sitä, mutta joo. Kello on siis vähän yli 11. Eikä oo. Mitä? Hei, kello on 9. Mitä selität? Mitä se, eikö se ole? Hei, mulla on iltapäivä. Kai te ymmärrätte, mulla on iltapäivä. Eikö sullakin ole iltapäivä? Joo, mä oon herännyt 6.30 siis, vauvan takia. Meillä on varmaan kellot sit väärin. En mä tiedä. Mut siis monelta sä oikeasti heräät yleensä Alha. No kyllä mä herään joskus. About tähän aikaan, joo. Niin, eli vittu toi sairas. Siis, saispa nukkua noin. Koki, muistatko tollasta elämää? Siis joskus elämä on ollut tommoista. Mä muistan, mä pelasin vanhoja. Mä muistan, mä pelasin videopelejä johonkin 3-4 yöllä. Sitten mä menin nukkumaan, mä heräsin joskus 12. Jumalautsi, oli ihana. Netflix-sarjoja saattoi katsoa niinku 8 yhden päivän aikana. Voi niitä aikaa, kun jakso vielä olla hereillä. Ai että. Siis nykyään pystyy katsoa Netflixiä maksimissaan niinku ehkä 12-15 minuuttia illalla. Sitten sammuu. Kun se on aika lailla sitä, että sitten kun saanut ton muksun nukkuun, niin sitten menee sohvalle ja vaan möllöttää ja katsoo puhelinta joku 40 minuuttia. Ja sitten on silleen, mitä mä teen mun elämällä? Että mun on pakko mennä nukkumaan, koska kohta toi herää taas. Niin. Ja sitten se herää. Ja sitten se herää. Se saattaa herätä jopa ennen kuin sä oot ehtinyt nukkua. Alha, miltä tää kuulostaa? Onko ihanan kuulosta elämää meillä? Siis joo, kyllä tekee mieli nyt hommaa muksuja ja päästä katsoa Netflixin 10 minuuttia kerralla. Kyllä, joo. Mut mulla myös, mä siis samaistun tosi paljon suheen siinä mielessä, että mä siis rakastan lapsia niin kuin yli kaiken ja tuun hyvin toimeen niiden kanssa. Ainut huono puoli on siinä lapsissa se, että mä pelkästään vastuuta. Mä voin ottaa sun lapset huosta, mä voin ottaa sun lapset, mä rakastan niitä, mutta mä haluan, että mä oon vastuussa siitä completely. Se on niinku se ainut juttu. No mutta kato, löydät itselle sitten rinnalle sellaisen tyypin, kenen kanssa 50-50. Niin, toki. Joo, todellakin. Mistä paitsi sä oot nuori kundi? Mä ajattelin ihan sama, että sä oot 25. Mä en ois ollut valmis. Joo, en mäkään. Joo, disclaimer, ei missään nimessä. Sun pitää hölmöillä elämässä vielä ainakin 5 vuotta. Joo, todellakin. Solidi 5 vuotta, teet ihan hölmöä juttuja. Kyllä. Tyhmiä ratkaisuja, kadun niitä ja sit sä oot valmis. Ehdottomasti. Niin. Kaikkea ei tarvitse katua. Joo, ei, mut silti pitää kokea. Joo, 100%. 20-30, niin se on se aika, kun sä leikit sun elämällä. Sä testaat kaikkea. 3, 4. Miten se nyt menee, mutta et sulla on vielä hyvin aikaa hölmöillä. On. Mutta te 2, te teette aika samanlaista duunia sen verran, että te ootte toimittajia, te haastelette ihmisiä paljon. Mikä on yleisin kysymys, mitä te aina kysytte ihmisiä? Mikä on sellainen, mikä te tulee mieleen, että aina mä kysyn tällaisen kysymyksen? Mikä on niin kuin Alha, jos aloitetaan susta? Tai Tuija, jos sulla on mielessä. Mä tykkään, yhdessä vaiheessa mä kysyin tosi useasti sitä, että tykkäätkö sä miehistä vai naisista? Okei. Okay. Ja se oli hauska sen takia, koska tosi moni meni siitä lukkoon. Totta kai mä tykkään naisista. Totta kai. Ai niin, tosi sellaista heteronormatiivista tuli vastaan. Ja se oli mun lempijuttu silleen vähän kiusatella jengiä. Se oli nähdä, että kuinka pahasti toi niinku catches them off guard, tiedätkö? Niin, aivan. Se on ehkä ollut mun semmonen, tiedätkö, että jos musta tuntuu, että tää ei nyt ollut niin antoisaa kontenttia tää tyyppi, niin droppaa toi kysymys, niin sieltä varmasti tulee. Niin sit se menee jotenkin vähän silleen puihin. Joo. Aika jännää tollainen kysymys. Miten ihmiset yhä tekee varmaan sen pienen aivotyöskentelyn siihen, mitä mun kuuluu vastata tähän kameralle, jos mun joku tuttu näkee tän tai jotain. Koska varmaan hyvin moni on silleen, no, että ei väliä, kunhan ihmiset on ihmisiä. Mutta heti haluaa jonkun sellaisen roolin vetää siihen. Ehdottomasti, varsinkin kun aihe on alun perin, videoaihe on ollut vaikka jotain ihan muuta. Ja sitten yhtäkkiä tommonen. Niin, kuuntakaan, no niin. Mua hymyilyttää se, että sä sanoit, että te teette aika samanlaista työtä. Hyvin erilaista, pakko sanoa, joo. Mutta samanlaista silleen, että toinen ei ole työmaalla töissä ja toinen on medialla. Tavallaan kuitenkin jonkun sortin. Mutta säkin haastattelet meitä. No joo, kyllä. Joo. Me kaikki kysytään kysymyksiä. Kysytään kysymyksiä, niin. On siinä jotain yhtäläistä. Joo. Mikä on yleisin kysymys, mitä sä aina kysyt? Mä tietysti haluaisin, että mä en koskaan kysy samoja kysymyksiä, mutta mä huomaan kyllä yhden sellaisen, että aina jotenkin
haastattelun lopuksi mä haluan lähteä niin kuin maalailemaan sitä tulevaisuutta. Jotenkin mä en niin kuin voi itselleni mitään, mistä tahansa ollaan puhuttu, niin sit aina jotenkin mennään siihen, että no, mutta jos nyt katsot elämää eteenpäin. Mä vielä ehkä sanon se just silleen, että jos nyt katsot elämää eteenpäin, niin millaisia asioita sinne toivot? Niin. Mitä siellä näet? No niin, Alha, mitä sä katsot tulevaisuuteen, mitä sä toivot? Niin kuin kuinka pitkälle tulevaisuuteen? No ei, ihan sä voit päättää. Mä saan päättää. Mä toivon, että olen terve, voin hyvin, menen nukkumaan aikaisemmin, herään aikaisemmin, osaan uida. Sä et osaa uida? En osaa uida. Ei, sun pitää... uimavalmentaja. Herää. Siis en enää nykyään, mutta siis niin kuin, mä voin opettaa sua uimaan. Mä nyt otan ton tosissani. Joo, mutta Stadikalla ensi kesänä treffit. Siis niinku legit? Joo, todellakin. Hei, kato, Kantabaarissa tehtiin just sovintodiili, että ensi kesänä Alha opettelee uimaan. Joo. Ensi kesänä mä osaan uida. Joo. Tai ehkä se voi venähtää syksyyn. Saanko mä kysyä, että miten sä et ole harjoitellut sitä tässä nyt, jos se on ollut sellainen asia, mitä sä oot halunnut? Siis, no mä en nyt halua puhua pahaa mun niinku suvusta. Joo. Tai varsinkaan mun faijasta. Rakastan mun isää ja vanhempia yli kaiken. Mutta mä oon siis Irakista alun perin kotoisin. Ja mä en tiedä, meillä päin ei sille mun käsittääkseni olla hirveän tehokkaita opettamaan uimaan. Mun niinku uimaopetus on ollut tyylin sitä, että ollaan itiksen uimahallissa ja mun faija pitää mua niinku tässä. Ja sit se tekee näin. Työntää. Ja sit mä oon altaassa. Ja itket ja karjut. Ja sit mä tuun sieltä takas mun faijan noukkimana. Ja sit kokeillaan uudestaan, että osaanko me vielä uida. Jesus, niin aivan niin kuin hädässä oppii lapsuus. Minkä ikäisen, oot sä syntynyt Suomessa? Mä oon syntynyt Bagdadissa Irakissa, mä tulin tänne joku 3-vuotiaan. Okei, mutta sä oot kuitenkin asunut Suomessa, käynyt koulut Suomessa. Kyllä. Miten koulussa sitten, jos piti liikkatunnilla mennä uimaan? Siis mulla on vielä tohon silleen story. Mä en halua niinku liikaa viedä aikaa senkaan, mutta siis joka kerta kun me mentiin uimakouluun tai mikä onkaan, niin siellä mut laitettiin siis ihan suoraan, koska mulla siellä jossain mun vanhemmat oli yli sanonut, että mä en osaa uida, niin oltiin laitettu suoraan sinne lasten altaaseen. Ja mä olin vielä aika pitkä junnu, niin se vesi oli tiedätkö tähän niinku niukkaan kohdalla. Miten sivu edes oppii uimaan. Mut sit se yksi päivä, meillä oli meidän rinnakkaisluokalla yksi mimmi, kehen mä olin tosi ihastunut niinku pitkään. Ja yksi päivä yhdistettiin, meidän niinku luokat yhdistyi sille, että me mennään samaan aikaan sinne uimakouluun. Ja se oli mun niinku elämän pahin juttu, koska mä tiesin, että mä osaan uida. Ja toi niinku ihan sairaan, toi niinku Al Riz, tiedätkö? Niin se on ihana nainen. Joo, ja mä olin koko sen bussimatkan silleen, että tyli rukoilin, että voisiko tää bussi vaikka kolaroida tai jotain. Silleen, että ihan mitä tahansa tapahtuu. Voi pieni Alha. Joo, mä olin ihan paniikissa. Sitten kun tuli se, tiedätkö, tyyppi sanoi, että no niin, ne jotka osaa uida tonne, jotka ei tonne. Niin mä olin, että Alha, nyt sun on pakko vaan oppia silleen. Sä et voi ton mimmiä ja sitten, että sä mitään hukkua. Mä menin sinne niinku isoon päätyyn. Niin. Ja mä näin, kun kaikki vaan hyppäsi ja niinku vuorotella. Sitten mun vuoro tuli ja sitten mä olin, että okei, no niin Alha, you got this. Mä menin siellä pomppulaudalle, hyppään sinne veteen. Ja tiedätkö, hetken mä niinku legit mä liikun eteenpäin. Ja sit mä olin että kato Alha, tämähän menee hyvin. Mut sit yhtäkkiä se liika alkoi mennä silleen, tiedätkö, alaspäin veden alle. Ja sit mä olin, että Venä, se joka minä uimassa, vaan se on se niinku momentum sit mun hypystä vaan. Ja tää ei nyt menekään oikeeseen suuntaan. Ja sit yhtäkkiä mä olin, että okei, älä panikoi, you got this. Mut sit mä aloin panikoimaan ja mä aloin silleen ihan, että pelastakaa mut, että mä kuolen, tiedätkö, että mä oon ihan silleen vajoamassa sinne. Ja yhtäkkiä mä vaan nousen sieltä pinnalle ja mä oon silleen, että mä en tiedä niinku äly mitä tapahtuu, mutta oltiin siis nostettu sellaisella, mä en tiedä mikä vispilä se on. Haavilla. Ja mä olin niinku ilmassa silleen tällaisessa asennossa. Anteeksi, on uimahalleissa haavit, millä nostetaan lapsia. Näytin joltain märältä pyyhkeeltä siinä vaan, tiedätkö? Mut nostettiin ja vietiin vaan, se ei edes sanonut mitään, se vaan teki mulle tollaan sinne lasten altaaseen, tiedätkö? Ihan kauhean mun sydän laukesi. Ja sen jälkeen mä oon vältellyt vettä. Niin, mitä se mimmi? Niin, en tiedä. Loppujen lopuksi kävi sit niin, ostit sä sille pullan sieltä kahviosta tai? Sen jälkeen me ei mitään eye contact, ei mitään. Mutta tässä on hyvä lopetus. Ja tää on niinku motivoiva juttu ehkä niinku kuuntelijoillekin. Oikeesti on vaan oma itsesi, koska loppujen lopuksi kävi ilmi niinku joku puoli vuotta myöhemmin, että se on ollut tosi ihastunut muhun. Ei! Joo. Siitä huolimatta, vaikka mä osannut uida,
Sillä on mitään väliä, kunhan sä oot true to yourself. No mut pääsit sä sen kanssa tanssiin tai jotain? Joo, mä tanssin sen kanssa 4, mikä se oli? Itsenäisyyspäivän juhlat. Joo, Älä viitti! Joo. Ei mitään, mä tanssin ilman mitään uimataitoja. Niin. Ihanaa. Hei, miten ihana tarina. Olipa hyvä tarina. Joo. Kiitos kun jaoit. No niin, mutta ensi kesänä. Muutos tähän, joo. Ensi kesänä opettelette. Ja sä osaat opettaa niinkö Tuija? Joo, todellakin. Onko se noloa? Mutta onko se noloa? Ei tietenkään on noloa. Yhtään. Ei tietenkään. Nolo olisi enemmänkin se, että ei tee sen asian eteen, mitä vaikka haluaisi. Ei kun se, että tai ei se on noloa, mutta se on musta hienoa, että sä oot silleen, mä haluan oppia ja nyt mä aion tehdä tämän asian eteen jotain. Ja sit sä vielä oikeasti olit vilpittömästi, että mä haluan Tuija, että älä pelleile mun kanssa Tuija. Jos sä haluat opettaa, niin opeta mua. Ja meillä on tästä niinku video todiste nyt. Joo. Meillä on treffit ensi kesänä. Mutta et rupea sitten siirtää sitä syksyä, etkä mennä. Se on kesällä. Okei. Joo. Hei, siitä tulee kiva. Mä en voi sit luvata, että sä opit ekalla kerralla, mutta Se on sulta vaan pois. Se on nyt tulla sinne uusiksi. Joo, mutta se on kärsivä. Kaikki lajit vaatii kärsivällisyyttä. Ehdottomasti. Niin. Et säkään, jos sä menet jousi ampuu ekan kerran, niin et sä välttämättä osu siihen targettiin. Ei välttämättä. Niin. Mä kyllä osun. No mikä on oudoin haastattelu, mikä teillä on ikinä ollut? Tai kohtaaminen? Kyllä mun täytyy sanoa, että presidenttimme Tarja Halonen. Niin Tarja, mä oon päässyt häntä haastattelemaan muutaman kerran. Suuri esikuva. Niin, jotenkin mä oon aikanaan tehnyt Ylelle, silloin kun Yle Puhe oli vielä olemassa, mä tein tämmöisiä niin kuin pitkiä henkilöhaastatteluita. Nuori Tuija Pehkonen, vasta aloitteleva toimittaja. Ja sitten siellä oli niin kuin hyvin erityyppisiä vieraita, siis laulajia, urheilutähtiä, niin kuin kaikenlaisia ihmisiä. Ja jossain vaiheessa sain vieraaksi niin siellä myös Tarja Halosen. Ja se oli Tarja oli siinä vaiheessa... Hän oli jo niin kuin ei eläköitynyt. Enää, ei enää niin kuin virassaan. Enhän mä nyt sano väärin. No näin mä muistelin. Joo. Hän tuli mulle haastatteluun ja siis mä tärisevin. Mä en yleensä jännitä, mutta voi laittaa niin kuin melkein mihin tahansa tilanteeseen. Mä en ole niin kuin jännittäjä tällaisissa asioissa. Mutta luoja, siis mä hikoilin ja mun kädet tärisi. Tarjalla oli liikaa auraa. Mikä karisma, kun hän tulee sieltä niin kuin Ylen käytävää. Oliko hän positiivinen vai oliko se, nyt tehdään, no niin, hoidetaan homma? No, tämäpä se, kun mä menen sinne sitten tärisevin käsin esittäytymään ja sitten mä sanoin jotenkin näin, että on suuri kunnia saada teidät tänne. Ja sitten Tarja halosmaisella täpäkällä tyylillä hän vastaa, että no, katsotaan, oletko vielä haastattelun jälkeen samaa mieltä. Ja mä tunnen, että niin kuin sehän oli tietenkin vitsihuumoria. Niin, mutta on presidentiltä, kun se tulee, niin. Mua jännitti siis... Mä en ole pystynyt kuuntelemaan. Mä en ole pystynyt kuuntelemaan sitä haastattelua, koska siis mullahan meni aivan siis sekaisin teitittelyt ja sinuttelut ja kaikki. Ihan hyvä haastattelu siitä tuli. Mutta mä koen, että tietyllä tapaa ympyrä sulkeutuu, kun mun podcast Kiltin tytön tottelemattomuuskoulu, joka on siis löytyy Yle Areenasta 3. kausi, sen päättää Tarja Halonen. Tarja Halonen tuli vieraakseni. Se on upea jakso. Ja jotenkin mulla on semmoinen olo, toi on mulle todella rakas ja tärkeä ohjelma, mutta kuka enää voisi tulla puhumaan naiseuden paineesta, lokeroinnista. Closeaat sä koko sarjan sille? Mä ajattelen, että niinku... Että tämä on niinku tässä. No on se hyvä, se on saa se hieno niinku arvoisensa päätöksi. Ympyrä sulkeutuu. Se on sulle myös sille henkilökohtainen juttu. Kyllä, niin. Kyllä. Sairas. Aika kova. Mä oon Tarjan siis, hän antoi mulle Venla-palkintoni, minkä voitin, niin hän antoi sen ja se oli sillä. Sitten kun se sanoo mun nimen, niin se... Niin sit se kysyi multa vähän silleen, miten meni, kun siinä lavalla. Joo. Ja mä sanoin, se meni pirun hyvin Tarja. Ihan niin etunimellä kutsui häntä. Joo, se meni pirun hyvin Tarja tälleen. Ja se oli jo erikoinen tilanne. Mutta Alha, kuka sulla on ollut? Niinku, ei se tarvitse olla nimekäs, mutta sellainen niinku outo niin. Siis, tapaaminen mä en tiedä, tai joku hahmo. Onko outo jotenkin disrespectful tässä tilanteessa, mutta ainakin mikä mulla on jäänyt ehdottomasti mieleen, oli me kuvattiin sellainen video, missä me kysyttiin jengiltä, että mikä on elämän tarkoitus. Ja mä olin kävelemässä Rautatietorilla, me oltiin lähdössä yli pois kuvaamisesta. Joo. Ja sä haastelet ihmisiä kadulla kyllä, joo. Ja sit mä kävelin sit niinku Stacy ohi ja sit siinä oli joku niinku tyyppi
aika kookas kaveri istumassa siinä. Ja mä niinku kävelin sen ohi ja sitten mä pysähdyin hetkessä, katsoin sitä. Sitten mä olin mun friendille silleen, Danielille, joka kuvaa noita videoita. Että mennään hetki, että mä menen kysyä tuolta tyypiltä. Se niinku jotenkin, mun tuli hieman spidey sense, että tossa on jotain. Mä istuin sen viereen ja me alettiin puhua. Sitten se niinku otti yhtäkkiä, ennen kuin me alettiin niinku edes kuvaamaan, niin se otti niinku sen silmän pois ja laittoi sen suuhun. Ja sit sillä oli lasisilmä, niin. Joo. Ja sit se oli silleen, että tästä tulee hyvä. Sitten mä olin silleen, että ai vitsi, tästä tulee varmaan ihan sika hyvä. Ja sit mä olin niinku valmis silleen, varmaan mun elämän hauskimpaa haastattelua. Mut sit se saikin ison käännöksen, että se kertoi mulle, että se on niinku tällä hetkellä saattohoidossa. Joo. Ja että sen piti jo kuulemma lähteä torstaina meidän keskuudestamme. Ja tää video on, olkoon, että se kertoi, se oli niin jotenkin ihana. Ja sitten se kertoi siinä videon lopussa, se sanoi siinä, että olkoon tää video mun niinku testamentti. Että mä en varmaan enää oo täällä ensi viikolla. Ja se jäi jotenkin mulle silleen damn. Tiedätkö, mitä sille kävi yhtään? En tiedä yhtään. Mun muistaakseni joku oli kommentoinut tuohon videoon joku tyyli siitä videosta joku 2 vuotta. Joku puoli vuotta sitten jotain, että Harri ei ole enää meidän keskuudessa. Se on joku sen tuttu. Mutta mä olin nähnyt... Mitä tuossa tilanteessa pitää tehdä? En mä tiedä. Mä menin ihan lukkoon. Varsinkin kun nuo videot on aika silleen niinku viihdepainossa. Niin sit tiiätsä, se alkuperäinen leikkaus oli silleen, että mä olin laittanut sen haastattelun keskelle videota. Ja sit sen jälkeen, tiiätsä, se video vaan jatkui normisti. Niin kuin hauskoa. Joo. Ja sit mä olin vähän silleen, että tää tuntuu niin pahalta. Mä editoin sen uusiksi. Ja pakko sanoa, että mä en ole varmaan ikinä niinku edittipöydällä alkanut silleen, että sä itkee. Silleen, että mulla oikeesti mä olin silleen, että tää on niin hyvä ja samalla mä olin niin surullinen, tiedät, silleen, niin. Se on tavallaan toi niinku tässä ammatissa, siinä tulee toi vähän tollainen moraalinen kysymys, että tää on niinku, mä tiedän, että tää on niinku sisällöllisesti, tää on todella hyvää tavaraa ja tärkeääkin tavaraa ja kaikki tavaraa, mutta samalla on se, että ei Jeesus, niinku, että tämä on niinku ihminen, että enkä me käytä hyväksi tällaista niinku tilannetta. Se on niinku tosi vaikea se niinku etiikka siinä. Mutta toihan kuulostaa siltä, että se oli myös todennäköisesti hänelle aika merkityksellinen kohtaaminen ja asia ja jotenkin sellainen niinku hetki tuossa vaiheessa elämänkaarta. Ehdottomasti. Onko sulla ikinä alhaa, kun sä tosiaan teet katugallopia? Sä väliin teet niitä sille yölläkin, kun ihmiset vaikka tulee baareista sun muuta. Onko siinä niinku, miten sä saat sen, että jos ihminen on humalassa, niin missä sulla menee se raja tavallaan? Se on ehdottomasti, mä olen vielä todella nuori, mutta vielä nuorempana se oli asia, mitä sille ei hirveästi niinku edes miettinyt. Jos oli hyvä sisältö, se oli hyvä sisältö. Niin, aivan se teki vaan niinku, koska tää on vaan niinku hyvää kontsaa. Nyt sitä on varmaan alkanut niinku tuumia enemmän. Joo, kyllä mä niinku iän ja kokemuksen mukaan, tiedätkö, silleen meidän standardit tai se baari siihen, että mihin että tuleeko tää videolle vai ei, niin se on vähän noussut. Ja yritetään vältellä just sitä, että jos joku on juonut ja vastaavaa, niin siinkin on tietysti aasteet silleen, että onko se oikeasti niinku ihan silleen, että sillä on missään vastuus tässä, vai onko se silleen, tiedätkö, se on vähän sellaista silmäpeliä. Oletko saanut kommentteihin ikinä valituksia ihmisiä, jotka on videolla, että hei, että mä en haluaisi olla tässä? Siinä vaiheessa, kun se video on ulkona, niin en. Mutta mä oon siis totta kai saanut kuvausten jälkeen vaikka seuraavan aamun, tiedätkö, Annat sä yhteystiedot niille? En yleensä anna yhteistietoa, mutta ne kyllä aina niinku onnistunut löytää. Ainakin mä toivon niin. Että ei ole mitään, että hei, tässä on mun käyntikortti, että ota yhteyttä, jos haluat, että me poistetaan tai sun klippi. Niin se olisi aika raskasta. No joo, mä ymmärrän, mutta se on kans niinku, jos mä itsestäni näkisin video, missä mä oon niinku ihan hirveässä humalassa, mä puhuisin tuolla jotain hassuttelussa, jotain Hawk-Tui-juttui videoilla. Niin tiedätkö, kyllä mulla on vähän silleen morkkis, että ei hitto, että Ehdottomasti, ja sitä on vaikea myös itse. Niinku ehkä voi olla toisen ihmisen silmissä näyttää ihan, että ei tässä ole paha, mutta itselleen se on tietysti paha. Niin sitä on vaikea aina niinku lukea itse. Niin. Mutta mä niinku pyrin ainakin parhaani mukaan, tiedätkö, tehdä siis sisältöä, joka on niinku yhteiskunnallinen etu. Tiedätkö, että se on niinku hyvä juttu, että ketä ei kiusata ja se ei kenenkään kustannuksella. Just näin, kyllä. Loput tästä jaksosta on kuunneltavissa Yle Areenan puolella, eli ei muuta kuin sinne niin.